Lindsey Gildow tässä oli perjantain kakkonen. Eilinen syöksy, siinä hän oli nelonen. Ja hänen jälkeensä tulee Renate Götzschel, nyt tämä homma ratkaistaan. Lindsey Gildow, USA, joka on täysin vielä hyvissä saumoissa ottamaan vaikkapa maailmankapin kokonaisvoiton. Hän on viidentenä tuossa tilastossa ja eroa kärjessä olevaan Götzscheliin on hieman yli 200 pistettä. Se ei ole kovin paljon kuin voitosta, täytyy muistaa, että tulee aina 100 pistettä. Ja lujaa tulee Gildow. Puolen sekunnin verran hän on Sponringin edellä. Lindsey Gildow haastaa nyt Sponringin oikein tosissaan. Tuo radan yläosa on mennyt hienosti. Siellä aurinko paistaa kirkkaasti. Sitten tullaan alueelle, jossa on hieman varjojakin. 93,9 kilometriä tunnissa. Se on kova nopeus. Se on noin äkkiä sanottuna se on nopein, kovin nopeus tuossa tutkapisteessä. Lindsey Gildow tällä kaudella pari kertaa ollut kakkonen Super-G:ssä. Ja voittoja on syöksyn puolella tullut jopa kaksikin. Hän on molemmissa sekä syöksy- että Super-G-kapissa kolmantena. Nyt ainoastaan 200 eroa enää Sponringiin. Hän on menettänyt tuossa keskiosalla lähes puoli sekuntia tuosta johdostaan. 200 enää jäljellä, joten nyt menee tiukaksi. Pystyykö Gildow kiihdyttämään tässä lopussa sitten sellaisen vauhdin? Siitä tuo hyppy, se on lyhyt hyppy ja Gildow tulee ja kyllähän ilmeisesti kärkeen painaa ja painaa 0,29 sekuntia nopeampi hän on kuin Christine Sponring, joten Gildow on tänään, nyt uskaltaisin melkein sanoa jo vähintäänkin kakkonen, sillä Renate Götzschel tulee vielä ja hän on tietysti suurin voittajasuosikki tässä sen jälkeen. Tietysti tuo Marja Holaus on mielenkiintoinen nimi.